Suomi on muuttanut paketjuksen vastaanoton viisojen suomiseksi. Uudet säännöt astutaan voimaan ligakuun ensimmäisen päivänä. Siihen nähti meidän toimittaja Reino Rugojev pakisutti Suomen Piterin pääkonsulistvan Petroskoin osaston konsulua Johannes Pukki. Herra konsuli, päivää. Suomen ulkoministeriö on ilmoittanut hyvän uutisen, joka koskee Schengen viisumien hakua. Voisitteko selittää, mitkä muutokset on otettu käyttöön, ketä ne koskevat ja milloin ne astuvat voimaan? Muutos tarkoittaa, että Suomi laajentaa viisumihakemusten vastaanottoa uusille ryhmille. 1.10. alkaen Suomen viisumikeskukset alkavat ottaa vastaan viisumihakemuksia liikematkailijoilta sekä kaikilta niiltä hakijoilta, joiden Suomen myöntämä vähintään 2 vuoden mittainen Schengen monikertaviisumi on umpeutunut. Muuttaako viisumihakemusten vastaanoton lisääminen Suomen maahantulorajoitusten voimassaoloa? Ei muuta. Paljonko Suomen Venäjällä myöntämää Schengen-viisumia on mennyt umpeen pandemian takia? Yli 500 000. Kuinka paljon venäläisiä matkailijoita kävi Suomessa ennen pandemiaa, esimerkiksi vuonna 2019, jos vertaa vuosiin 2020-2021? En osaa sanoa ihan tarkkoja matkustajamääriä, mutta voin antaa esimerkin, että meillä Petroskoissa myönnettiin vuonna 2019 noin 40 000 viisumia. Ja esimerkkinä siitä, että kuinka paljon viisumeiden myöntämisen määrä on vähentynyt, on tätä konkretisoi muutama luku. Vuonna 2019 syyskuun 20. päivän mennessä oli myönnetty 30 500 viisumia, kun tänä vuonna syyskuun 20. mennessä on myönnetty noin 3700 viisumia. Venäjä kuuluu niiden maiden ja alueiden joukkoon, joihin on sovellettu matkustusrajoituksia. Mitä se tarkoittaa käytännössä Venäjän kansalaisille? No, käytännössä tarkoittaa sitä, että Suomen rajan yli ei pääse, ellei siihen ole erikseen oikeutettu ja kuulu sellaiseen ryhmään, jolla on tämä erillinen oikeus päästä rajan yli. Kaikkia Suomeen matkustavia venäläisiä huolestuttaa rokotteita koskeva kysymys. Meikäläinen rokotussarja ei ole vielä hyväksytty EU-maissa. Vaikuttaako tämä seikka rajan ylittämiseen? Kyllä vaikuttaa samalla tavalla kuin esimerkiksi nämä eri ryhmät, jotka ovat oikeutettu rajan ylittämiseen. Eli rajan ylittämiseen liittyvä ajantasainen tilanne ja säännöt löytyvät Suomen rajavartioston nettisivuilta. Paljon kiitoksia, herra konsuli, ja hyvää jatkoa teille.